Moni tietää, että vuokrat etenkin suurissa kaupungeissa ovat sietämättömän korkeita. Mutta voiko kuluttaja tehdä jotain? Vai pitääkö vuokralaisen vain alistua, laittaa häntä koipien väliin ja luikkia muualle? Siis mä työskentelin kirjastovirkailijana ja pätkätöitä teen, eli siis määräaikaisissa työsuhteissa. Ja tulot on semmoista 2000 euroa kuukaudessa. Mutta siinä väliin on sitten työttömyysjaksoja, koulutuksia. Kontse, tule mamman luo. Mä työskentelen lähihoitajana Tampereen kaupungilla. Bruttotulot ovat noin 2400 euroa kuussa. Siis tässä oli peruskorjaus menossa silloin, kun se haku tuli voimaan. Ja me tässä käytiin aika usein sitten katselemassa, miten se remontti eristyy. Että 5 päivänä viikossa about. Joo, aina pyörälenkiltä tullessa poikettiin tuossa tontin kulmalla ja tarkkailtiin, että koskahan se valmistuu ja että hyvältä näyttää. Vuokra, se 240 euroa kuulosti hyvin kohtuulliselta kyllä. Ja se oli yksi syy, minkä takia tästä asunnosta kiinnostua. Vuokra alkoi kohota vuonna 2011, jonka jälkeen se on tähän mennessä noussut 43%. Ja silloin kun me haettiin tähän asuntoon, keskustelimme silloisen isännöitsijän kanssa tästä vuokrasta. Hän sanoi, että vuokra halutaan pitää kohtuullisena, että saadaan pitkäaikaisia asukkaita. Eli siis viimeisimmän vuokran tarkistuksen jälkeen meidän vuokrahan on nyt sitten sen yli 1200 euroa. Ja se alkaa tuntua kyllä jo aika tiukalta. Nyt pelottaa. Oikeasti tulee semmoinen olo, että joutuu lähteen pois omasta kodista. Ja meillä ei ollut tietoa tällaisesta silloin, kun ollaan tähän muutettu, että näin tulee käymään. Tuntuu, että olisi ollut parempi, kun olisi sanottu suoraan, että teidän vuokra tulee nousemaan näin paljon, että ottakaa tai jättäkää, koska toki me oltaisiin sitten jätetty se. Tai jos tässä olisi ollut niin sanottu markkinahintainen vuokra silloin jo, niin me ei oltaisi haettu tähän ollenkaan. Kaupungin omistaman TVA:n mukaan vuokralaisille on kerrottu suullisesti, että asunnon vuokraa korotetaan vaiheittain lähemmäksi markkinahintoja. Kirjallista mainintaa ei ole. TVA on tehnyt talon suuren remontin ja sanoo toimineensa vuokralaisten etua ajatellen, kun se korottaa vuokran portaittain eikä kerralla. Petran ja Larsin sopimuksessa vuokrankorotusehto on elinkustannusindeksi plus enintään 8% vuosittain. Tämä on erittäin korkea luku. Vuokralaiset ry suosittaa tällä hetkellä ehdoksi 3%. Että kyllä kannattaa, kun vuokrasopimusta tekee, niin on tekemässä, niin kannattaa kysyä sitä, että minkälaisia vuokrantarkistustarpeita on, kuinka suuria. Suunnitelmia. Kyllä, ja se mitä siinä sopimuksessa seisoo.